No vesivärihän on tällainen niin kuin kuvataiteen nokkahuilu, että sitä niin kuin kaikki on tavallaan ala-asteella räpeltänyt jollain tasolla. Ja se on niin kuin sellainen niin kuin tuttu ja helppo väline niin kuin tavallaan sellainen pintapuolisesti vähän niin kuin kaikille. Jos ajattelee nykytaidetta esimerkiksi semmoisena tekemisen tapana, että erotuksena vaikka modernismiin, että missä pyöriskeltiin aika pitkälle siellä niin kuin taiteen kentän sisällä, niin mun mielestä nykytaiteessa voisi ajatella niin, että ne aiheet voi olla ihan mitä vaan. Mä voisin käsitellä vaikka meijeriteollisuutta, jos mua niin kuin huvittaisi. Niin sitten mä yritän niin kuin usein miettiä just, että vesivärillä käsittelisin jotenkin sellaisia aiheita, mihin ikään kuin se tekniikka olisi niin kuin osa sitä sisältöä. Kyllähän se antaa niin kuin ihan mielettömät mahdollisuudet, että siinä voi tietenkin flirttailla ikään kuin sen vesivärin niin kuin genrejen kanssa, niin kuin vaikka kuvitustaiteen tai ikään kuin kuvittaa väärin jotain asioita tai ottaa niin kuin sellainen ilon irti ikään kuin sen niin kuin välinen painolastista. Siis mä teen niin kuin paljon niitä kerroksia, että vesivärin ei tarvitse, niin kuin monet jotenkin ajattelee, että se pitää tulla kerralla, mutta kyllä mulla saattaa olla vaikka 10 kerrosta siinä valmiissa maalauksessa. Ja sitten tietenkin, jos ajattelee tällaista niin kuin työstämistä, niin käytännössä mä teen kaikki mun teokset 2 kertaa vähintään. Mä luonnostelen ikään kuin ne ideat sillä, että makailen kotona sohvalla tai kuljeskelen jossain pihalla. Että mä en hirveästi luonnostele paperille, jolloin siinä sitten käy helposti sille, että se selkeytyy se idea vasta kun maalaa. Ja sitten tajuaa, että miten se olisi pitänyt tehdä, jolloin mä teen sen sitten uudestaan. Että mä käytännössä niin kuin kyllä teen niin kuin melkein kaikki. Et noissa isoissakin on sitten sellainen kiva ylläri siellä toisella puolella. No siinä Flora-näyttelyssä on 2 teossarjaa, jotka liittyy toisiinsa. Toisen sarjan nimi on Leikkimetsä. Ja ne on niinku, niiden visuaalinen lähtökohta on tämmöinen niinku jouluna myytävät kukkakorit, mihin on sommiteltu niinku erilaisia kaukaisten maiden kukkasia ja rusetteja ja meidän kotoisten metsien jäkäliä. Ikään kuin tämä on se visuaalinen lähtökohta. Mä oon sommitellut sitten niitä meidän kesämökiltä löytyviä metsän elementtejä näihin niinku, ja rikkaruohoja ja talven törröttäjiä ja puunjuurakoita, ikään kuin vähän semmoista takapihan roskametsätavaraa. Ja sitten toinen lähtökohta on tämä isommista maalauksista koostuva Korpi vastaan puutarha -sarja, jossa sitten olen kuvannut sinne kesämökin keskisuomalaiseen korpeen eksyneitä puutarhan kasveja.